Monet ovat skeptisiä maahanmuuttajataustaisten mahdollisuuksista työllistyä suuriin yrityksiin. Tässä jaksossa Jamila kertoo, kuinka hän työllistyi Sweco Oy:lle. Olisi mielenkiintoista kuulla, miten sinusta tuli suunnitteluassistentti. Minusta tuli suunnitteluassistentti ihan sattumalta. Mä lukion jälkeen pidin välivuoden ja sen välivuoden aikana mä mietiskelin, mitä mä haluan opiskella, mitä mä haluan, että minusta tulee, joten mä lähdin googlailemaan erilaisia aloja. Ja mä löysin Stadin ammattiopiston sivulta tämmöinen tekninen suunnittelu nimellä mielenkiintoiselta kuulostava ala. Ja mä vähän lueskelin ja sisällössä oli semmoinen kuin 3D-suunnittelua, mallintamista ja sitten alalla vaadittiin hahmotuskykyä. Ja itselleni ei oikeastaan ollut hajuakaan, mistä oli kyse, mutta mä lähdin sitten mielenkiinnolla hakemaan. Kerro, mitä kautta päädyit töihin Swecoon? Mä kuulin ensimmäisen kerran Swecosta koulun kautta ja tultiin yritysvierailulle. Siellä sitten insinööri kertoi hänen työstä. Hän oli ollut mukana Iso-Omenan ja Sellon isoissa kohteissa. Ja kun kuuntelin hänen esittelyä, niin päätin, että tänne minä haluan töihin. Kun päätin, että haluan tänne töihin, niin aloin tavallaan päässä miettiä, että miten mä pääsin tänne harjoitteluun ja sitten harjoittelun kautta mä jäin kesätöihin ja kesätöiden kautta jäin sitten Swecolle. Mitä sä teet sun työssä? Mun työ on tosi laaja ja mun työkuvaan kuuluu mallintaminen ja työpiirustusten teko ja projektien hallintaan. Ja mallintaminen on tavallaan 3D-suunnittelua. Mitä sä toivot tulevaisuudelta? Opiskelen nyt suunnittelijaksi ja sen jälkeen toivon inshallah edetä projektipäälliköksi ja sitä kautta sitten jonain päivänä osastopäälliköksi. Haluatko istua tässä, niin on helpompi puhua jollekin. What's next? Nyt nyökätellään. Mä en saanut katsoa, eikö niin noihin? Joo. Ei olisi pitänyt ehkä kehua sitä ensimmäistä. Nyt kaikki meni pieleen. Mashallah. Ja mallintaminen ja 3D-suunnittelu on tavallaan sama. Uudestaan ton. Jätetään uudestaan ton. Toi koko, eikö niin? Mikä sun työkuva on? Mun työ on laaja ja mun työkuvaan kuuluu mallintaminen, eikä... Mä en tiedä, miksi ööttelin siinä välissä. Saat sä yleensä noin pois?